Tervetuloa seuraamaan Safetumin paloturvallisuuden vuosiulkaisutapahtumaa. Safetumin tehtävä on edistää kiinteistöjen paloturvallisuutta ja varautumista. Me tehtiin viime vuonna meidän asiantuntijoiden toimesta lähes 4000 paloturvallisuuden riskitarkastusta. Näiden havaintojen, kerätyn tiedon ja datan avulla me ollaan nyt muodostettu kokonaiskuva siitä, että mikä on suomalaisten kiinteistöjen paloturvallisuuden ja varautumisen taso just nyt tällä hetkellä. 82% asukkaista luottaa siihen, että taloyhtiön hallitus huolehtii aktiivisesti taloyhtiön paloturvallisuudesta. On myös havaittu se, että taloyhtiön hallitus ei välttämättä ole aivan kartalla myös niistä omistakaan vastuista ja velvoitteista. Ja tässä korostuu myös se, että sitten isännöitsijöidenkin on hyvä huolehtia siitä, että ne pitää sen hallituksen ajan tasalla ja tiedottaa myöskin niistä hallitusten vastuista. Eli molemminpuolinen aktiivinen viestintä on erittäin tärkeää. Palokatkoihin liittyviä puutteita on tehty teknisissä tiloissa, kuten sähköpääkeskuksissa, lämmönjakohuoneissa, ullakko- ja kellaritiloissa, joissa se avoin läpivienti on muun muassa johtanut juurikin sinne porraskäytävän puolelle. Ja nämä niin kuin merkittävimmät havainnot on nimenomaan näissä kellaritilojen, sähköpääkeskusten, lämmönjakohuoneen tiloissa, ja näitä havaintoja on ollut jopa 30% meidän tarkastamista kohteista. Ja avoin läpivienti aiheuttaa tulipalotilanteessa sen tulen ja savun leviämisen palo-osastojen välillä, ja tästähän seuraa sitten suuremmat vahingot sekä sitten kiinteistölle, mutta sitten suuremmat vahingot myös riskit ihmisten hengelle ja terveydelle. Automaattiset paloilmoitinjärjestelmät asennetaan aina viranomaisen määräyksestä, mutta palovaroitinjärjestelmiä ei ole säännelty yhtä vahvasti, eikä laitteistoista näin ollen pidetä kirjaa. Tästä voisi päätellä, että mikäli laitteistolle ei ole määritelty laissa, asetuksissa tai standardeissa selkeää kunnossapidon toteutustapaa, niin huoltotoimenpiteet jäävät tilastollisesti todennäköisemmin suorittamatta. Merkittävästi eniten havaintoja me ollaan tehty siihen, että sieltä suojasta ei ole tämmöistä käyttöönottosuunnitelmaa löytynyt. Eli käytännössä noin joka 5. suojassa olemme löytäneet sitten tämän käyttöönottosuunnitelman sieltä suojasta. Samoin sitten vain noin joka 3. suojassa ollaan todettu, että sitä suojapuhaltimen käyttöohjetta ei ole myöskään löytynyt sieltä suojapuhaltimen luota. Kaikki nämä ohjeet on tärkeä apu siinä väestönsuojan käyttöönotossa ja suojautumisen aikaisessa toiminnassa. Sinällään tietyllä tapaa yllättävä, että 26% vain nosti sen pelastussuunnitelman paloturvallisuuden kannalta tärkeimpien 3 asian joukkoon. Niin tämä, että sen niin kuin merkitystä ei välttämättä ehkä ihan ymmärretä sellaisenaan kuin miksi se on tarkoitettu. Se, että miten niin kuin se pelastussuunnitelma toteutuu siellä arjessa, niin sehän on niin kuin sen kaiken pihvi. Ja tähän kun sitten nitoo sen ajatuksen siitä, että miten tärkeää se jokaisen ihmisen käyttäytyminen on, niin siitä näkökulmasta niin kuin soisi, että se pelastussuunnitelman merkitys ehkä tiedostettaisiin vähän paremmin. Koska sehän on nimenomaan se asiakirja, että missä kuvataan ne oikeat toimintamallit niihin tunnistettuihin riskeihin perustuen. Asukkailla aidostikin kiinnostaa se, että heidän kodin paloturvallisuutta hoidetaan, ja he luottaa siihen, että se isännöitsijä, hallitus, eri sidosryhmät, ketkä on vastuussa taloyhtiöistä, aidostikin myös tekee sen työn. Mä korostan ehkä vielä tässä vaiheessa sitä, että kyvykkyys varautua luo myöskin kyvykkyyden kääntää turvattomuus turvallisuudeksi. Ja näin hoidetaan paloturvallisuutta tulipalojen sijaan.